Tervepä vaan kaikille taas, te rakkaat elokuva- ja Cinemadrome-entusiastit. Eli jatketaanpa tämän mun Cinemadrome-katsausta. Elikkä puhun nyt tästä vuoden 2019 syksyn Cinemadrome 19 tapahtumasta. Eli täällähän esitettiin monta hienoa elokuvaa perjantaina, mutta nyt sitten selkeästi, kun siirryttiin tähän perjantai, ei kun lauantai-päivään, niin ensin me aloitettiin Wizard of Gorella, mutta sen jälkeen siirrytäänkin selkeästi tähän A-ryhmän materiaaliin. Eli seuraavaksihan täällä oli esityksessä kasarikauhu klassikko The Blob, valova kuolema. Elikkä tämä on Chuck Russellin ohjaama leffa vuodelta 1988. Chuck Russell ehkä tunnetaan paremmin ton Nightmare on Elm Street Part 3 ohjaajana. Onhan se tehnyt myös Erasurin Schwarzeneggerin kanssa, mutta se on ihan... Ei siitä jaksa puhua ainakaan tässä yhteydessä. Mutta The Blob, sehän on rautaista rautaa ja kaikki varmaankin senkin tiesi, että The Blob 88 vuoden versio on remake tästä 50-luvun versiosta samannimisestä elokuvasta, jossa näytteli Steve McQueen sitten yhdessä ainakin, ellei jopa ensimmäisessä roolissaan, niin ainakin yhdessä ensimmäisistä rooleistaan. Ja 80-luku oli siinä mielessä vähän samankaltaista aikaa kuin meidän aika, tämä 2010-luku on ollut, että silloinhan tehtiin paljon remakeja tämmöisestä nimenomaan tämmöisestä fantasia-kauhuelokuvista tehtiin 80-luvulla remakeja, siis semmoiset, jotka oli ollut suosittuja 1950-luvulla, ja siis Bloppihan on tosiaan yksi näistä. Ja varmaankin tähän johti se, että tämä elokuva, tekijäsukupolvi oli varttunut 50-luvulla, ja he halusivat tehdä sitten tämmöisen niin kunniaosoituksen näihin rakastamiinsa vilmeihin. Tästähän on hyvänä esimerkiksi The Fly, tietysti Carpenterin The Thing, Invasions from Mars, jne. Että kyllä niitä piisas. Mutta puhutaanpa The Blobista, joka siis oli tämän Cinemadromen lauantain se toinen elokuva. Ja tässähän, tämähän oli loppuun myyty näytös. Ja nuori Kevin Dillon, you son of a bitch, näyttelee tämmöistä rakkaripoikaa, joka näkee, että kun meteoriitti saapuu avaruudesta ja sitten niin semmoinen spuge löytää sen meteoriitti ja sieltä tulee semmoinen limamöykky sen spugen käteen ja no sehän viedään sitten sairaalaan. Tämä vie hieman vastahankaisesti, tämä Kevin Dillon vie tämän cheerleaden muikkeli ja sen ärsyttävän jock boyfriendin kanssa vie sen sairaalaan ja käykin ilmi, että tämä sen kädessä oleva Lima Pallero onkin tämmönen itseään kasvattava, kaiken tieltään syövä alien-organismi. Tai oikeastaan tässä versiossa se ei ole alieni, vaan se on tämä USA:n armeijan keksimä tämmönen bakteerisodankäyntiin tarkoitettu niin kuin ase. Kyllä, ja siitähän sitten helvetti pääsee valloille ja tämä bloppi alkaa tekemään tässä pikkukaupungissa tuhojaan. Lukeeko tässä sen kaupungin nimen? Ei lue, mutta siis hyvin klassista tämmöistä niin kuin toimintakauhumeininkiä on siellä. Täällä on tutut tämmöiset niin kuin säteily- tai tämmöiset niin kontaminaatiopukuiset miehet tulee paikalle ja alkaa sitten sieltä pistää ihmisiä vankilaan, koska he haluavat pitää tämän niin kuin pitää tämän salassa tämän blobin, etteivät he jää kiinni siitä, eikä sitä tule tämmöistä hirveätä skandaalia. Tässä on kaikki ne kliseet kyllä, ja tämä on erittäin virtaviivainen 80-luvun toiminta-elokuva, tai kauhutoiminta-elokuva. Tässä on hyvät tehosteet, joskin ehkä vähän aikaansa eläneet tehosteet, kyllä, mutta se pitää sanoa kyllä, että niin kuin tällainen kuin teatteriprintiltä, kun tätä katseli, eli siis Cinemadromessahan esitettiin suomalainen 35-millinen teatteriprintti, eli se juuri se sama, mikä on aikanaan näytetty, siis ihan virallisesti elokuvateatterilevityksessä.
Niin, että kun sitä katteli filmiltä versus se, että kattelee tästä niin kuin suomalaisesta DVD:ltä tai Blu-raylta, no okei, mä sitä Blu-raylta nähnyt, mutta siis huomaa, että siis nämä efektit sopii paljon paremmin tähän filmikuvaan, että voi olla, että niin kuin jos tämä joskus tuodaan oikein kunnolla siis tämmöisen UHD-versiona julkaistaan, niin ehkä sitä kannattaa vähän paremmin värimääritellä sitä kuvaa silleen, että se niin kuin sopii siihen kuvaan sitten paremmin kuin mitä ne tältä DVD:ltä näyttää. En mä nyt sitä sano, että siis se on tehty osittain stop motionilla ne blob-efektit, että en mä nyt sano, että niin kuin se on mitenkään älyttömän huono, ainakaan tekoaikaansa suhteutettuna, mutta niin kuin, kyllä mä luulen, että se varmaan paremminkin saadaan istumaan siihen kuvaan. No mutta sen kyllä huomasin, että tämä teatteriprintti, mikä esitettiin Cinemadromessa, oli kyllä valitettavasti leikattu versio. Ja se oli tämä sama leikattu versio, mikä Suomessa on löytynyt myös VHS:llä, että joku 50 sekuntia sitä on K16 ikärajan leikattu. Ja tämä mun tietääkseni on yksi niitä harvoja tämmöisiä elokuvateatterin niinku kappaleita, elokuvateatterin julkaisuja, jotka niin kuin leikattiin alemman ikärajan toivossa, että ei niitä kauhean monta ole, että mun tietääkseni Action Jackson oli leikattu K16 ikärajaa tavoitelleen, siitä oli kokonaan poistettu se ihan alkukohtaus, jos mä muistan jotain väärin, niin sanokaa kommenteissa sitten. Ja sitten taisi olla ehkä Van Damme Street Fighter, mitä oli leikattu jostain määrin, niin kuin, että se sai 14 ikäraja, mutta oikeastaan se Action Jackson ja The Blob on semmosia keissejä, missä 18 ikärajan ehkä alun perin saanut elokuva on levittäjän toimesta sitten vapaaehtoisesti leikattu sikeli, että se saa K16 ikärajan. Mutta jos te tiedätte jotain muita esimerkkejä, tai jos mä puhun taas tyypilliseen tapaan ihan täyttä paskaa, niin pistäkää ihmeessä ilmoitusta siihen kommenttikenttään. Joo. Mitä tästä sanoisi sitten sen enempää, että niin kuin hienot tehosteet ja oikein hyvin rullaava leffa, tässä on ihan hauskaa huumoriakin, ripped, kaikki tietää sen, joka tietää. Ja hyvät tehosteet, varmaan sanonut jo moneen kertaan, ja tosiaan, jos tästä vielä niin kuin näkee, jos sä haluat nähdä vielä ne veriset kohtaukset, niin katso sitten vaikkapa suomalainen DVD, joka nämä kohtaukset pitää sisällään, eli tästä muun muassa tästä teatteriprintistä ja VHS:stä oli leikattu se, kun se Spuken käteen menee se limamyntti ja sitten ne ottaa siellä sairaalassa, vetäsee sen pois sen päältä sen lakanan, niin sitten näytettiin se kuvakulma sieltä ylhäältä, että näkyy, että se on niin kuin kahtia sulanut se äijä. Ja sitten toinen, kun se samassa paikassa tapahtuva, se kun se poikaystävä jää Blobin sisään, tämän cheerleaderin poikaystävä jää sinne sisään, niin se vetää sitä kädestä, niin se oli leikattu kokonaan pois ja se käsi lähtee irti. Ja myöskin se, että se käsi on siinä kuvan alalla, niin kuin nytkähtelee, niin se oli leikattu. Ja sitten myöhemmin siellä, kun tämä yksi meksikolainen tarjoilija, se tiskaa siihen tiskiä ja pistää kätensä sinne lavuaariin, niin Bloppi vetää sen sinne lavuaariin sisään, niin siitä puuttuu se, että se niin kuin tursua verta sieltä lavuaariin, sieltä seinältä ja näkyy, kun jalka menee tai jotain, mun mielestä se. Ja myös se, että kun tämä yksi muija on siellä puhelinkopissa ja Blob ympäröi sen, niin Blobin sisuksista paljastuu tämä poliisin naama ja siinä niin kuin silmä liikkuu siellä niin kuin vielä. Nämä oli semmoista liian rajuja kohtauksia sitten suomalaisille, jotka oli kyllä tosi hyvä, että leikkasivat pois, koska niin kuin ties vaikka kuka olisi alkanut niin kuin ampumaan ihmisiä sen takia, että olisi nähnyt nämä hassun hauskat 80-luvun erikoistehosteet. No ei tämä nyt niin kuin mikään maailman paras leffa, mutta ennen kaikkea siis on kyllä niin kuin viihdyttävä, niinkin viihdyttävä, siis tämä viihdyttää mua kyllä aina niin kuin 4 tähden edestä, että niin kuin tämä Cinemadromen näytös ei ollut leikkauksista huolimatta niin kuin ollenkaan poikkeus kyllä, että niin kuin katsokaa Blob, koska se on hyvä. Bloppi on ihan kohtalaisen hyvä elokuva ollut aina. Ei se mikään niinku tajunnan räjäyttäjä ole, mutta kyllä se aina toimii ja varsinkin nyt tälläin 35 millisen printtinä, niin kyllä se nostatti lämpöjä vielä kyllä. Tää on semmonen solidi 3 tähteä. Kyllä, okei. Okay. Entäs Mats Helge? Mad Mats?
Mitä sä sanot? Siis niinku, mun mielestä niinku upea, tää on ihan klassikko elokuva. Tota noin niin, hei Lauri. Get the fuck out. Rooli, sä oot tehnyt perkele. Joo, siis niinku, mahtava elokuva nähdä ensimmäistä kertaa elokuvat, että tähän on nähty moneen kertaan. Ja niinku, okei, siis Alienihan tätä ei voi verrata, mutta mä sanoisin, että mitä tästä tulee mieleen, niin on siis Night of the Creeps. Se on mun mielestä niinku ihan samaa ballparkia. Ja tota noin, niin siis tässä oli niinku niin mahtavia efektejä. Siis varmaan yksi niinku tämmösten niinku kauhuleffojen niinku upeimpia efektejä. Siis, en tiedä, mikä budjetti on ollut, mutta niinku, se puhelinkoppikohtaus. Kuinka se niinku, kun se niinku imploudaa se puhelinkoppi, niin se on oikeesti niinku tosi fucking gross. Niinku. Tosi upeasti. No montako tähteä sanat? Mä antaisin niinku 4,5 tähteen niinku, ja siis tää kokemus elokuvateatteri täynnä vuonna 2019 niinku, täällä ollaan kattomassa. Plus, että hei, nopeasti vielä, eikö siinä Steve McQueen siinä vanhassa versiossa? Joo, niin, on. Myös se kannattaa tsekata, koska niinku, se on yksi näistä vanhoista leffoista Tingin ohella, niinku, mistä on toimiva vanha kaupunki. Okei, mä en ole sitä vanhaa ikinä. Mites Sami, mitä sä oot mieltä? En ole nähnyt sitä vanhaa ikinä. Ja mä oon nähnyt tämän 20-luvun blobin lukuisia kertoja ja ostanut sen Blu-rayn ja kaikki ja katsonut sen Blu-rayn monta kertaa. Mun mielestä siinä ei ole mitään huonoa. Elokuva, missä ei ole mitään huonoa. Se on 5/5. Kiitos kaikille katsojille ja tehkääpä palvelus ja tilatkaa. Tilatkaa kanava ja kuulkaas, olkaa muutenkin hengessä mukana sitten, että palataan ensi kerralla asiaan. Kiitos, moro. Blah.